Hei kaikki! Kiva, kiva olla täällä tänään. Meillä on keskenään Helsinki ja Narinkkatorilla. On tarjota piraattipuolueena vaihtoehtoa tälle kaikille tälle tunkkasena ja entiselle poliitikolle, jota on nähty varmaan ihan riittävästi. Ollaan avointa, hallintoa kannatetaan vapauksia, kannatetaan perustuloa kaikille. Halutaan, että kaikki pärjää elämässä. Kaikki työnteko kannattaa perustulon myötä. Ja ajatellaan näin, että jos ihmisten toimeentulo on taattu perustulon kautta, niin jokaisen työtunnin vastaanotto kannattaa, joka taas avaa myös ihan uudenlaisia työmahdollisuuksia. Kaikki voi tehdä työtä niin kuin nyt haluaa. Voi tehdä 8-4 töitä, voi tehdä töitä enemmän, voi tehdä vähemmän. Aina toimeentulo, kun on taattu, on kyseessä opiskelija, on kyseessä eläkeläinen. Aina perustulo on taattu ilman byrokratiaa, ilman nöyryyttävää toimeentulotukihakemusta, ilman mitään tämmöisiä ongelmia. Voi keskittyä siihen, mitä elämässä tahtoo tehdä. Tämä toimeentulo on taattu, se ei ole mikään korkea, mutta se on semmoinen, millä tulee toimeen. Joka on iso ongelma nykyään, että on köyhyyttä, on ihmisiä, jotka ei voi hakea tukea, pysty hakemaan, osaa hakea kaikkia tukia, mitä tarvitsee. Ja ajatelkaa näin, että yksinkertainen on hirveän kaunista. Perustulojärjestelmä tuhoaisi, romuttaisi, räjäyttäisi tämän koko Kelan byrokraattisen systeemin. Kaikki saisi sen tulon, mitä nyt, ja kaiken parasta, tämä järjestelmä ei maksa veronmaksajilla yhtään sen enempää kuin tämä nykyinen byrokraattinen tyypittävä järjestelmä, joka pakottaa ihmisiä täyttämään kaikenlaisia lomakkeita. Pahimmillaan toimeentulotuen ollessa kyseessä jakamaan pankkitilin tietonsa, jakamaan kaikki yksityisyyden suojan alaiset asiat, että saisi perustoimeentulonsa turvattua. Ja kuten sanoin, tämä ei nosta kenenkään veroastetta, koska tämä järjestelmä ei ole kalliimpi kuin tämä nykyinen. Heillä, ketkä ei perustuloa kaipaa, ketkä on työssä käyviä ihmisiä, niin sen verotuksen kautta otetaan pois se raha. Ketkä ei nyt saa Kelasta mitään, niin ei perustulojärjestelmän myötä myöskään saa mitään. Ne voi tilille tulla se perustulon kuussa, mutta sen verran maksaa enemmän palkasta veroja, että saat plus miinus nolla työntekijälle. Tämä on se, mitä piraattipuolue halutaan. Tämän lisäksi näistä avoimuuksista, joista mainitsin, Halutaan vapauttaa esimerkiksi kannabiksen käyttö. Kannabista käytetään joka tapauksessa nykyään tällä hetkellä, me otetaan yhteiskuntana vaan haitat sitä vastaan. Jos me laitetaan sitä kannabis lailliseksi ja verotettaisiin sitä myyntiä, käyttöä, niin me saataisiin verotuloja satoja miljoonia vuodessa. Ja nämä saadut tulot ylittäisivät varmasti ne haitat, mitä kannabiksen käytöstä on. Puhumattakaan siitä, että kannabis toki on myös lääkkeenä hyvin, hyvin mielenkiintoinen ja monenlaisiin kiputiloihin esimerkiksi. No, sanotaan näin, että nykyään niihin määrätään hyvin vahvoja kipulääkkeitä, kuten opiaatteja, jotka jää ihmisiä koukkuun, ihmisiä kuulee opiaatteihin, esimerkiksi USAssa aivan järjetön ongelma opiaatteen kanssa. Eikö kannattaisi ensin kokeilla tämmöisessä tapauksessa tämmöistä kevyttä lääkitystä, kuten kannabista, jolla ei juuri ole haittavaikutuksia? Jos pahin haittavaikutus käytännössä on, että voi olla vähän pilvessä ja vähän heittää päässä, niin aika kevyttä siihen nähdä, mitä opiaateista tulee. Ja jos hoidetaan vaikeita kiputilaa, niin ehkä kokeilta sen ihmisestä kevyttä kannabista ja sen jälkeen niitä raskaita, jos se kannabissa ei auta. Nykyään tilanne on just niin päin, että kannabisresepti on kaikkein vaikein saada. Suomen lakihan mahdollistaa kannabisen lääkekäytön, mutta lääkärit pelkää oikeuksensa puolesta. Lääkärit on menettänyt lääkärin lupiaan, koska ovat kirjoittaneet täysin laillisia kannabisreseptejä. Kannattaa ajatella näitä näin. Samoin, onko järkeä rangaista huumausaineiden käytöstä? Huumeet on pahimmillaan, ne on hirveitä myrkkyjä, joita kenenkään ei soisi käyttämään, mutta se on joka tapauksessa ihmisen oma valinta, mitä kehonsa laittaa. Eli käyttörikoksesta ja huumausaineiden käytöstä rankaiseminen. Ja etenkin se, että ihmisiä estetään pääsemästä esimerkiksi mielenterveyspalveluihin sen takia, että he ovat käyttäneet huumausaineita, on todella iso ongelma. Se on useimmiten huumausaineiden käyttö nimenomaan johtuu siitä, että ihmisillä on vaikeaa ja hakevat lohtua ja apua niistä huumeista, kun ei muualtakaan saada. Ei saisi olla esteenä minkään huumeen käyttö, minkään hoitoon pääsee.
ajatellaan vielä tätä huumeasiaa lisää, ajatellaan raskaampien huumeiden käyttäjiä. Ei heitä käyttäjiä pidä tätä rangaista. Meille pitää päinvastoin tarjota turvallisia käyttötiloja, jossa he voi käyttää näitä aineita, heidän tarvitsee niitä käyttää. Turvallisesti pelkäämättä mitään suojattuna. Plus niin, että siellä on apu tarjolla, jos näistä tulee. No usein näistä tulee terveydellä ongelmia, voi tulla hengenvaarallisia tilanteita. Niin siellä, kun tätä käytetään käyttöhuoneessa, niin siellä on apu lähellä siinä tapauksessa. Ja totta kai siellä voidaan sitten ohjata hoitoon. Usein ihminen haluaa näistä eroon mukaan käyttää tämmöisiä raskaita huumeita, niin eihän niitä vapaaehtoisesti pitkään halua käyttää, vaan niin pitää koukussa, niin sitten ei pääse irti. Niin pitkään, kun on laitonta niiden käyttö, niin mikään ei auta näitä ihmisiä irti niistä huumeista. He vaan ajautuu syvemmälle ja syvemmälle siihen pahaan, siihen huumeyhteisöön, porukkaan, kauemmas yhteiskunnasta, koska ei kerta, että he uskalla hakeutua hoitoon. Tätä kaikkea aiheuttaa huumeiden käytön laittomuus. En edelleenkään ketään kannusta kokeilemaan huumeita, on hyvin huumevastainen. Mutta näitä käytetään joka tapauksessa ja haittojen minimointi on se, mitä kautta minä ja pilotipuolella halutaan ajatella tätä asiaa. Mietitään avoimuutta lisää. Mietitään politiikkaa, missä päätökset tehdään. Meille näkyy, että tuo eduskuntakokoontuu voidaan torstai-iltaisin katsoa kyselytunteja, tiistaisin ehkä täysistuntoja. Mutta todellisuudessa ne päätökset monesti tehdään suljettujen ovien takana. Mistä me kansalaiset äänestäjät, joille kuuluu suurin tieto olla demokraattisessa yhteiskunnassa, niin me ei tiedetä, miten ne päätökset tehdään. Ne kokoukset, missä oikeasti päätään, ne ei ole avoimia. Niitä ei päästä katsomaan. Pilotipuolella näkee näin, että joka ikisen vaiheen päätöksenteosta, alkuvalmistelusta siihen viimeiseen nuijan kopautukseen, tulee olla täysin avointa. Ne tulee striimata nettiin, ne tulee joka paperi on vapaa. Niin pitkään, kun siellä ei käsitellä ihmisen yksityisyyteen kuuluvia asioita. Tai valtion turvallisuudella erityisen tärkeitä asioita. Ja jos joku kokous, mikä tahansa päätöksenteko salataan, niin siitä on erittäin raskaat syyt. Oletuksena kaikki, jokainen vaihe päätöksenteossa tulee olla avointa. Ja voidaan puhua myös valtion omistamista yhtiöstä tai osa-omistamista. Jos valtio, eli me veronmaksajat, omistetaan jostain yhtiöstä jotain, niin näiden päätöksenteon pitää myös olla avointa. Pitää kuulua siihen, että täytyy näkyä, miten näissä yhtiöissä päätetään, miten nämä päätökset tehdään ja miksi ne tehdään. Veronmaksaja omistaa sen yhtiön, jonka valtio omistaa, ja sitä ei voida saada semmoisena yhtiössä tapahtuvaa päätöksentekoa. Tässä nyt oli muutamia pirantipuolueen ajatuksia. Pekka, kerro vielä arvalla kansanedustamisesta. Joo, sitten tämmönen ajatus tuli myös, että valitaan edustajia päättämään meidän asioista. Pirantipuolue on tämmönen villi ajatus, että voitaisiin arpoa ne edustajat, jolloin jokainen voisi asettautua ehdolle ihan niin kuin tähänkin asti voi, kuka on kiinnostunut tehtävästä, mutta sen sijaan, että äänestettäisiin, niin arvottaisikin ketkä valitaan. Voitaisiin valita 200 kansanedustajaa esimerkiksi arvalla. Aika hurja ajatus, mutta se ainakin poistaisi sen, että voidaan rahalla määritellä, kuka pääsee, tai sillä puoluepolitiikalla, että on iso puolueen edustaja, niin pääsee välttämättä sinne tämmöinen arpominen. On ehdottomasti kokeilemisen arvoinen teko. Puolet. Ehkä voitaisiin arpoa puolet äänestää, jotain tämmöisiä, mutta kaikesta paras olisi se, että saataisiin tuuletettua tätä, että ketkä näitä päätöksiä tekee. Saataisiin näitä päätöksiä voisi tehdä sellaista ihmistä, jotka ei nykyjärjestelmää tietenkään voi päästä läpi. Demokratiassa kuitenkin jokaisen pitäisi olla yhtäläiset oikeudet päästä vaikuttamaan asioihin. Kiitoksia.